että mikä herättää sun uteliaisuuden? Tämä on silleen tärkeä kysymys, jos miettii uteliaisuutta. Sehän on yhteyttä luova ja arvostava voima, jonka avulla me luodaan uutta tietoa, me opitaan, saada yhteyttä toisiin ihmisiin, itsemme toki myös, ja meidän asiantuntijuuden ehkä tämmöisenä niin ydinvoimana voisin ajatella, että uteliaisuushan siellä on, joka vaikuttaa. Ja sen takia se kysymys, että mikä herättää mun uteliaisuuden, on tosi oleellinen. Se voi tapahtua se uteliaisuuden herääminen jossain arkisessa tilanteessa, jossain työtilanteessa, missä tahansa, mutta ikään kuin pysähtyä huomaamaan myös, että mikä herättää mun uteliaisuuden, tarkastelemaan sitä. Ehkä kysymys numero 2, mikä on tärkeää juuri nyt? Pieni tauko tässä, koska tärkeää me aina mietitään, joka päivä on tärkeitä töitä ja tärkeissä töissä ja tärkeää kaikki mitä tehdään. Mutta mikä on tärkeää juuri nyt? Ja tämä on tämmöinen niin pysähtymisen, paaluttamisen, jonkunlaisen reflektionkin kaltainen kysymys. Koska kiidetään eteenpäin ja syöksytään ja suoritetaan, olla aktiivisia. Se on hieno juttu, meidän pitää olla aktiivisia, saada aikaan. Mutta me unohdetaan ehkä sen kiireen ja kaiken touhun keskellä pysähtyä kysymään, mikä on tärkeää juuri nyt. Ja jälleen niin kuin tässä uteliaisuuskysymyksessä vastaus voi olla jotain muuta kuin me ennakkoon kuviteltaisiin. Ja kysymys numero 3. Mikä on aito ongelma? Ongelmanratkaisua me tehdään joka päivä, asiantuntijatyö. Niin kuin yleensä työhän on ongelmanratkaisua. Tehdään erilaisia asioita ja selvitetään ja ymmärretään ja kehitetään. Mutta mikä on se aito ongelma? Jälleen voi yllättää meidät, kun me pysähdytään miettimään sitä. Ollaanko me tekemässä oikeita asioita oikealla tavalla vai tehdäänkö me vain oikealla tavalla asioita, jotka on vääriä asioita? Aion oppia seuraavaksi. Oppimista, sitähän tapahtuu joka päivä, toivottavasti, näin mä uskon, koska ilman sitähän me ei voitaisiin tehdä asioita, me uutta tietoa tulee, me omaksutaan sitä ja opitaan. Mutta se, että mikä meidän tavoite on oppimiselle, eli mitä mä aion oppia seuraavaksi, ei se mitä mä nyt satun oppimaan, mitä ehkä mun pitäisi oppia, mitä mä aion oppia ja mitkä on mun oppimistavoitteet vuonna 2024. Ja tämä on se tärkeä oman oppimisen haltuunotto, sen oman oppimisen kunnioittaminen myös. Se, joka meissä oppii, sehän on niin mahtava juttu. Meidän aivot tärkeitä, merkityksellisistä, jos meillä on työyhteisössä sen työyhteisön tavoitteiden mukaista. Mutta myös tähän liittyy myös se oma motivaatio, mitä mä aion oppia, mikä mua motivoi, innostaa, mikä mua vie eteenpäin ja niin edelleen. Toisin sanoen tosi tärkeä kysymys oppimisen kannalta, se oman oppimisprosessin ja oppijuuden haltuunotto. Näillä kysymyksillä vuonna 2024 asiantuntijuus syventyy, laajentuu ja kehittyy entisestään. Ja niin kuin runoilija Gösta Ågren on todennut, kysyminenhän on jo ymmärtämistä, joten kun me näitä kysymyksiä esitetään itsellemme, toisillemme, yhteisöllemme, me ollaan oppimassa uutta ja ymmärtämässä. Se on tärkeää. Hienoa. Kiitos, että katsot tätä videota. Nähdään taas. Se on niin mahtava